Tervetuloa Vallaksen kartanoon. Vieraan kutsui. Eli tässä on mun äitini Regina Vallas. Päivää. Apua. Miiko Toivian, hei. Ihan valtava kunnia. Mä oon teidän suuri fani. Hyvä. Mitä ihanaa, että tekin olette täällä. Kyllä. Joo. Ja minäkin olen täällä. Niinpä. Yes. Joo, kyllä. Mitä sä voit? Ai sä meinaat mun syöpää? Siinähän se tappaa sille Eliolle. Miksi te jos menitte sinne sairaalaan? Olisiko Wahlberg koostaa sille lääkärille? Häh? Kelle? Ei me mitään sellaista meinattu, kun... Vaan? Keijo opetti, että jos jotain satuttaa, niin siltä pitää pyytää anteeksi. Ja mä satutin sitä vartijaa. Me ei löydetty sitä sieltä ja sitten tulitte ja... Uida haitankissa. Surffata Muitsenbergissä. Sulla on elämää edessä vai kuinka vielä? Se aika klinikallekin varattiin vasta vuosien päähän. Mikä aika? Siis sinne Belgiaan. Belgiassa klinikka. Ei mikään. Ei mä jotain sekoisin. Sä voit syödä hanhen maksaa. Joo. Ei kukaan tuu nillittää sulle, että anteeksi teet kuoleva nainen. Siinä voisi olla vähän tarkempi noissa kulinaristisissa valinnoissa. Et ehty sen niin. Mitkä juhlat teillä oli? Me haluttiin yllättää meidän ystävät. Me pidettiin yllätyshäät. Keitä täällä oli? En mä tiedä vaikka ketä. Tuttuja. Olisiko sulla jotain kuvia teidän juhlista kännykällä? Teillä on matkalaukut pakattu. Olette sitten lähdössä jonnekin. Ja meidän piti lähteä Balille tänä iltana. Jää matkalle. Hei,